Morjesta, morjesta katselijat ja kuulijat. Tämä on Tekijäkästä Suomen kovimpien tekijöiden podcasti ja mun nimi on Suihkosen Aatu. Ja tänään me keskustellaan muun muassa siitä, että minkälaisia keinoja yksilöillä on saavuttaa ja tehdä taloudellinen riippumattomuus tai taloudellista turvaa. Morjesta, munkin puolesta häkkisen etu tällä puolella. Ja tosiaan tuon lisäksi käydään myös vähän isommassa kuvassa sitten, että et, miten saataisiin tämä Suomen talous, talouskasvuun ja ehkä myös vähän, vähän mietitään lakkoja, työmarkkinajuttuja, että miten ne vaikuttaa ehkä meihin, meihin jokaisen ja tähän yhteiskuntaan. Ja vieraana meillä on kuka muukaan kuin Chadam Martin Paasi. Kiitos, kiitos. Tervetuloa. Hauskaa olla täällä. Hei, ihan mahtavaa, kun pääsit tulemaan. Ja tuota, oikeastaan ihan pieni asia tähän kärkeen, että Pysyt vaan siinä jutussa, mitä äsken puhuttiin, tuossa kerrot ne jutut, ja kirjoitetaan niin sekin sitten tämän jakson jälkeen, mutta tässä kohtaa niin erittäin hieno lahja meidän yhteistyökumppanilta. Ja Kyllä, eli tosiaan Oulussa tuolla pohjoisessa kukkii tuo yrittäjyys, niin opiskelukaverit on pistänyt intohimoista tämmöisen, tota, intohimoista kelloihin, niin tämmöisen kellobrändin, kellobrändin pystyy, ja saatiin myös mahdollisuus antaa sulle tällainen pitää ihan luntata, mutta muistaakseni suomalaisesta visakoivusta tehdyllä kellotaululla oleva 42 millinen aava oh, siinä Siitä ei muuta kuin... Onko tämä mulla? Se on kyllä, se on ihan oikeasti. Sä ihan itekses ja, ja sairaan Testailla sitä, että joo, se on ihan suomalaista designia, ihan suomalaista visakoivua se kellotaulu siinä. Ja... Loistavaa. Erittäin hienoja, erittäin malheinen ja muuta. Että mulla on itse asiassa myös tämä loivumallin kello tässä ja mulla on virta. Virta. Saa Okei. vähän energian energiaa päivään. No niin. Noni. Mennään Enemmän virtaa. Kyllä. Kyllä. kiitoksia. Ei mitään. Kiitoksia kiitos. tosi. Ja kiitos sinne Ouluun. Ehdottomasti kiitos. kiitoksia, sinne. kiitoksia tota, sinne. Nyt kun sait tuo varallisuutta koristumaan niin sanotusti, niin miltä tällä hetkellä, niin, miltä sijoitusvarallisuus sulla henkilökohtaisesti näyttää? No se näyttää kohtuulliselta, niin kuin, äh, jos joku on kuunnellut tätä podcastia, mitä mä te teen Miikka Luukkosen kanssa nimeltä Rahapodia, niin, niin tota, mähän on sinne aika avoimesti kertonut, että mä oon tehnyt about kaikki virheet, mitä kirjasta löytyy, ja, ja tota, oikeastaan tästä niin kuin kiukusta, että niin myöhään niin poletti tippui ihan ikään kuin perille asti, niin, niin tota, siitä kiukosta niin, niin sitten yritän, yritän tai en yritä, vaan olen sitten paasannut senkin edestä, että älkää tehkö niitä virheitä, mitä itse olen tehnyt, että minä olen tehnyt virheet niin, että teidän ei tarvitse, joten, joten siis tämä rahallinen varallisuus pitäisi olla ihan eri svääressä kuin mitä se on. Äh, on, sijoitussalkku on suunnilleen eläkesijoitukset mukaan ottaen niin, niin ehkä jossain 70-70 000 euroa, äh, mutta tota, äh, siis... Se olisi ollut hyvä aloittaa ehkä noin 35 vuotta aikaisemmin näiden mm. kuviotten kanssa, niin olisi, olisi asia, asiat paremmin mallilla. Missä kohtaa muuten aloitit? Siis oikeasti niin sellainen, kun puhutaan pitkäjänteisestä kustannustehokkaasta säästämisestä, niin oikeasti se aloitus oli sellainen pakotet, lainausmerkeissä pakotettu. Kun olin Ruotsissa duunissa, niin siellä on tällainen niin kuin lainaus, työnantajat yleensä, niin siihen kun sä menet jonnekin duunin, niin, niin johtajatasolla tai toimariroolissa, niin, niin, sulle annetaan, niin Ruotsissa kuuluu tämmöinen vapaaehtoinen eläke, maksu kuuluu mm. siihen palkkaukseen, ja mä olin sillä että, että mitä mä tällä teen, no mut ihan hyvä, kiva, kiva, kiva että tällainenkin on, ja, ja, silloin mulla oli aika, aika niin kuin kohtuullinen palkka, ja, ja, tota, ja, se tarkoittaa siis sitä, että työnantaja maksaa, maksoi siis aika ison osan mun palkasta niin kuin sitten joka kuukausi tällaiseen vapaaehtoisen eläkevakuutukseen okay. ja, ja, tota, ja niistä muutamasta vuodesta kun mä siellä olin, niin, niin, niin tosta, tosta niin kuin varmaan se suurin osa tästä mun mainitsemasta summasta on niin kuin sieltä kotoisin. Et mm. Se ei ollut sitä omaa älykkyyttä, vaan se oli enemmänkin sitä, että Pakotettiin. Pakotettiin. joo. Et, et, o, oma tulokulma on aina ollut se, että mitä väliä sillä on, mitä niin jotain kymppejä laitan sinne tänne ja tonne. Että, on, että mun täytyy vaan niin kuin juosta pää niin kuin niiden isojen ponareiden perässä. Tota, tämä on niin, kuin niin, monella keinolla niin kuin väärin ajateltu, kun ja voi. Ja rahapodil kuuntelijat kyllä tietää tasan tarkkaan, että millä tavalla tämä on pielessä, mutta tota, kuitenkin. Todellakin hyviä ajatuksia ja mielenkiintoisia juttuja. Palataan noihin myöskin myöhemmin tässä jaksossa ja kuten myös tähän aiheeseen, eli mistä tuossa ihan kärkeen mainitsinkin, että jos lyhyesti heität ihan kolme sille ding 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 keinoa saavuttaa taloudellinen riippumattomuus tai parantaa taloudellista turvaa, niin mitkä ne kolme keinoa on? No ne kolme keinoa on se, että aloita säästäminen, kustannustehokas sellainen mahdollisimman nopeasti, jos ei sun vanhemmat aloittanut sun puolesta, niin aloita nyt se, opiskele, opi jotain, ja, ja tota, ole kunnianhimoinen ja, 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 tota, ja, ja mene töihin. Onko, olkoon olko, sitten, että se on niinku yrittämistä tai, tai palkkaliksaa. Ö, ja, ja tota, kolmas pitäisi löytyä vielä. Öö, on pitkäjänteinen, ennakoi vähän. Ö, kaikki, kaikki, tällaiset supermenestyneet tyypit, niin, niin se, mikä niitä yhdistää, on tietynlainen pitkäjänteisyys. Oli sitten kyse sijoittamisesta, säästämisestä, jonkun asian kehittämisestä, niin. mitä ikinä. Kyllä, ehdottomasti. Eli uh, pitkäjänteinen säästäminen, opiskelu kautta työt ja pitkäjänteisyys. Joo, se Kyllä. pitkäjänteisyys on, on ollut mulla se Akilleksen kantapää, että, että tota, mä oon varsinkin uran alkuvaiheessa niin, niin vaihtanut duuni niin paljon, että mä en aina vaihtanut pois kaikista bonareista, jotka no. on just tulossa, niin, niin sitten mä olen vaihtanut duuni. Miksi? Hyvä kysymys. Ehkä sellainen malttamattomuus, vähän levoton sielu siinä mielessä, mm -hmm. että, että... että Onko se myöskin tavallaan halu oppia uutta? No, jos sen paketo niin paketoi jotenkin nätisti niin ja, ja <laughs> sillä tavalla haluaa <laughs> selittää jätty. parhaimman päin, niin niin, niin, niin kyllähän se, se on sitä, mutta että, et, et, ehkä se on ollut just näin, että, että on ollut joku duuni, sitten on hakenut jotain toista duunia, sitten on saanut paremman liksaa ja sitten vaihtanut duunia. Mm -hmm. Sä oot mennyt koko ajan niin kuin tällaisten niin kuin lyhytaikaisten voittojen perään, mutta se pointti on se, että et sä vaurastu millään muulla. Et sä työllä siis ihan oikeasti, siis puhtaalla työllä sä et vaurastu. Se, että jos sä et koko ajan jonkun, jonkun hyvästä tahdon rahallinen tulevaisuus on koko ajan pelkästään jonkun toisen henkilön hyvästä tahdosta kiinni, niin se ei ole välttämättä niin kuin se paras keino, vaan se, että sä otat enemmänkin niskalenkin otteen siitä, että sä pidät huolen, että sä vaurastut kaikista muista huolimatta. Ja se tarkoittaa sitä, että siitä päästään just tähän, että, että niin kuin aina heti kun ymmärtää puhetta, niin siinä vaiheessa niin kuin vaatii vanhemmiltaan niin kuin että ne avaa niinku sulle säästötilin ja, ja, tota, ja, ja, tota, aina kun sä saat jonkun kympin tai sen tai mitä ikinä, niin sä aina laitat vähän sivuun, että sä opit sille tavalle, että, että aina vähän sivuun ja sitten sä et koske sitä pottia ikinä. Niin, niin se on niinku tavallaan se, että sä alat kasvattaa tällaista pitkäjänteistä, koska aika on sun puolella. Siis suomalainen keskiverto eläkkeen saa hankittua viidellä tonnella, jos sä sijoitat sen viisi mm. tonnia sille vastasyntyneelle lapselle, niin periaatteessa tämä lapsi ei tarvitse enää maksaa eläkemaksuja, koska se hoitaa sen oman maksonsa sitä kautta. Ja eläkemaksut on 25 prosenttia kaikkien meidän palkkakulusta. Et se on niinku ihan jäätävä jarru tässä meidän niinku, ää, kilpailukyvyssä. Tuo eläkejärjestelmä on myös mielenkiintoinen juttu, mutta ei mennä siihen. Ei koska mennä siihen. Se on eri <laughs> <vaihevallut. laughs> jakso. Mutta mut Mutta et, et siis niinku sekä sijoittamisessa, mutta sitten myöskin duunissa, että, että tota, täytyy ymmärtää, että, että tota, heti, heti kun lähtee johonkin duuniin, niin ei pääse niinku osakkaaksi tai mitään tällaista, mm. mutta että, täytyy ymmärtää, että se on, se on niinku vähän pidempi peli, että sä et voi olettaa, että sä saat niinku steikkiä jossain firmasta jotain muuta, mutta mut tota, niin kuin ainakaan heti, mutta jollain aikavälillä se onnistuu. Sitten jos sä vaidat niinku seuraavaan, niin sit se on tavallaan niinku se on viisi vuotta, että sä pääset mihinkään mm. niinku siis karkeasti. Niin, niin tota, että sä pääset tällaisiin positioihin kiinni ja ne on niinku ne, jotka ratkaisee. Kyllä. Not timing in the game, but time in the game. Juuri näin. Et pitkä jänteisyys näin. Ja, ja ehkä pitkä peli. Kyllä, ehdottomasti. Mie, oot kyllä niin sanotusti mies, joka ei sinällään esittelyitä kaipaa, ainakaan varmasti meidän katsoja- ja kuuntelijakunnalle, mutta summa kuitenkin sun tarina, tarinaa sillä ja ehkä niinku semmoisia uran kolme neljä semmoista käännekohtaa tavallaan, mikä on, jotka on tehnyt sinusta sinut, mikä, mm. mitä, ketä katsellaan tässä tällä hetkellä pitkän pöydän toisella puolella. No koulussa mä jossain vaihe, jostain syystä niin olin kyllä, vaikka levotan siellä, niin aina niin yritin tehdä niin kuin vähän duunia sen, niiden kouluarvosanojen perään. Ja, ja sitten kun mä menin hankkeenille, niin mä menin va, niin kuin, ö, halusin sinne. Mulla oli hirveän vaikeaa ja tuska keksiä sitä, mitä mä tein isona. Mm. siinä on edelleenkin päällä, mutta silloin han, niin kuin, kun ylppärit oli, niin, niin tota, olin sitten kuitenkin päätynyt siihen, että mä menen hankkeeni opiskelemaan kansista. Sitten kun mä menin sinne, niin se täsmentyi ra, niin rahoitukseen, että kansis oli sitten sivuaine. Yeah. Ja, ja, tota, ja, se oli, koska se oli helvetin hankalaa, varsinkin sellaiselle, joka oli jättänyt pitkän matikan puolitiehen, niin, niin se ainakin hankkeen rahis niin on, on niin kuin hyvin, hyvin matemaattispainotteista ja, ja painotteista. Mutta se oli ehdottomasti hyvä asia. Ja, ja tota, ja sitten tavallaan siitä oppineena, niin, kun katselin sitä rahoitusalan markkinaa, niin mä mietin sitä, että no, mitä me menen tekemään. Että, rahoitusta on periaatteessa kansainvälistä rahoitusta niin kuin valottaa ja tällaista. Sitten on tämä sijoituspalveluala ja mm. sitten on pääomamarkkinat, mikä, mikä sitten tarkoittaa sitä, että sä keskityt siihen, miten sä rahoitat asioita ja, ja, ja sitten ehkä tällaista transaktiovetosta, että yritys, yrityskauppoja ja muuta ja mä osasin sit, mä olin niinku mielen utelias siitä niinku tekoälyn käyttämisestä ää, sijoittamisessa 90-luvulla ja, ja tota mut se oli niinku täys tabu hankkeenilla ja, ja tota ja, ja tota ja se jäi sitten niinku tavallaan vähän telineisiin ja ja, ja sitten niinku mä omaksuin sellaisen teoreettisen pohjan aika nopeasti päädyin Seliksonille, jossa, jotka toi ensimmäiset indeksirahastot Suomeen ja siellä mä sitten listasin Suomen ensimmäisen ETFn, edelleen ainoan ETFn pörssiin ja sitten mä tavallaan niinku tuli sellainen piste, että okei, okay, että tämä on tämä keino, että pitkäjänteinen kustannustehokas säästäminen osakeindeksirahastoon, niinku, se on the niinku way, että tämä niinku vaan rulettaa loogisesti ajateltuna ja nyt mä olin jo sitten tällä alalla ja periaatteessa yrittänyt sitten päästä pois siitä. Mm. Ja sitten kun mä menin Seliksonilta East Capitaliin, mä menin niin kuin toimitusjohtajaksi, mä menin niin kuin johtajaksi sinne, koska mä olin niin kuin tavallaan, siellä oli niiden organisaatio oli ihan levällä ja tulipaloja joka suunnalla, ja mä olin niin kuin rakentanut ensimmäisen tällaisen niin kuin ihan kodamalla, niin kuin siis oman, oman tällaisen operatiivisen kokonaisuuden. Ja, ja tota, sitten mä menin sinne johtajaksi, se oli tosi siistiä. Ja, ja tota, mutta sitten siellä firmassa ja niiden, niiden, osalta meni aika lujaa, niin nämä, pääomistajat, niin ne oli vähän villejä ja mulla oli vastuu ilman sitä, sitä niin valtaa, niin, niin, sitten mä irti saan oudon Villejä, millä tavalla villejä? Se no, se on, no, siis sillä tavalla, että kaikki menestyvät firmat, kuka tahansa meistä, kun, kun menee tosi hyvin, eli siis East Capital teki 80 miljoonan euron tulosta. Mm. Et, et, et se, niin meni kohtalaisen hyvin. Ja, ja, tota, ja, sitten kun menee kohtalaisen hyvin ja se menestys on aika niin ra, ra, raillakkaa, niin, niin siinä on niin kun, uh, kelle tahansa meistä niin on vaikea pitää jalat niin sillä tavalla maassa. Että tavallaan tulee sellaisia onnistumisen kokemuksia, että se että mikään ei ole mahdotonta. Ja sitten kun se menee siihen, että se niin pidät niin finanssivalvonnan regulaatiota typerinä, Mm -hmm. Ja sä tavallaan että et mä menen kertoa niille, miten se menee. Niin sitten aletaan olla sillä tavalla, vaikka sä oot niin kuin logisesti oikeassa, mutta kun se ei ole se, mikä loppupeleissä ratkaisee. Ja sitten jos sä oot toimitusjohtajana tällaisessa firmassa, missä osakkeenomistajat partnerit on sitä mieltä, että FIFA on tyhmä, ja sitten sä oot kuitenkin se, jotka niin kuin viime kädessä vastuussa, niin sitten mm -hmm. se on huono paikka. Ja, ja tota, no anyways, niin, niin äh, siellä... Löysin itsestäni johtajan. ja se oli niinku, ö, ehkä se paras kokemus uraltani, mitä on. Tota, Mutta mut siinä vaiheessa niin alkoi olla sitä, sitä, tai siis oikeasti mä paloin siellä East Capitalissa sillä tavalla, että mä en niinku jaksanut tapella tällaisten, niinku, että et, et, et niinku täytyy tapella siitä, että ollaanko me niinku täsmälleen sen valvojan ja regulaation niinku rajojen sisäpuolella vai olla, ollaanko siellä koko ajan rajoilla. Mm. Ja, tota, ja, ja joten sitten kun mä, sit mä vaihdon Amanda Capital-nimiseen pääomasijoitusyhtiöön, josta mä sit sain puolentoista vuoden jälkeen kenkää, koska siellä alkoi tapahtua muita asioita, niin, niin tota, sitten mulla oli kahden viikon ajan niin uusi toimaripaikka, mutta siellä oli taas siinä firmassa just tämä regulaatio niin kuin vääntö taas niin kuin pääomistajan kanssa, ja mä totesin, että okei, ei, ei tätä enää. Ei enää. Nyt saa riittää. <laughs> Nyt saa riittää. Ja sitten, sitten näin poispäin. Mutta ehkä tällaisena... Niin sekin oli, äh, oliko sekin siis ruo... Se, se te... oli, Amanda Capital oli Suomen, Suomessa, se oli tällainen pörssiyhtiö täällä, Ainii, ja, ja, ja joo, tota, joo. Se, se on nykyään EQ, private equity, ja, ää, ja pörssilistattu siis. Kyllä. Sitten tämä niin nimeltä mainitsi tämä firma sen jälkeen, niin, niin, tota, niin se oli myös täällä Suomessa. Yeah. Mutta, että, mut jos, jos niin kuin, Puhutaan musta ihmisenä urassa, niin ehkä tällainen ä, uteliaisuus, haluta mennä sinne, missä mistä mä en mitään tiedä ja pärjätä ja kasvaa. Se on niin kuin, ollut se juttu, joka on vetänyt. Ja sitten tietynlainen tällainen haitallinen ä, malttamattomuus. Haitallinen malttamattomuus, tarkoitatko niinku, tavalla, millä tavalla haitallinen? No sillä tavalla just, että, että, ollut vähän sellainen konfrontatiivinen, että, että tota, et, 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 et monessa paikkaa niin olisi kannattanut sit ehkä kuitenkin ottaa vähän niin jäitä hattuun ja, ja, ja niin tavallaan ajaa sitä omaa näkemystä, mutta sellaisilla keinoilla, että sä et niin kuin lyö niin kuin hanskat tiskiä ja lähdet sutimaan, vaan, vaan niin kuin, Olkoon Get East Capitalilla, tosi hyvät suhteet, tai ainakin silloin niin, niin me, me, lopetettiin niin kuin se meidän yhteistyö niin kuin tosi hyvin, hyvään henkeen. Et se, ei, ei siinä, niin kuin, en mä polttanut mitään siltoja, mutta mä olisin yhtä hyvin voinut jatkaa siellä olemista ja, ja tota, olla ehkä vähän maltillisempi ja, ja niin kuin ajaa sitä niin kuin sitä varsinaista asiaa siinä. Mm -hmm. Nyt siinä kävi niin, että koska mä lähdin, niin se herätti ne partnerit, mitä ihmettä. Sitten se seuraava toimari, joka tuli organisaation sisältä, sanoi, että mä en tuu tähän ennen kuin nämä hommat hoidetaan. Ja tavallaan se tilanne niin kuin siellä firmassa niin kuin hoitui, mutta se hoitui sen takia, että mä lähdin sutimaan. Et, et, et se oli, mun olisi kannattanut mieluummin argumentoida paremmin niiden mun asioiden eteen niin, että mä olisin niin kun, itse pystynyt tavallaan kääntämään se niin, se. hyödyntämään sitä, että et, et, et se, se mun ongelma on aina ollut se, että mä, se mä periaatteessa se oli joku johdonnaispaketti, mutta se, ei, se oli niin kaukana ne, ne niinku, ne, ne, se, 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 se niinku hyöty, että mm. se ei ikinä materialisoitunut, vaikka mä tein paljon niinku hyvää siellä East Capitalilla, niin, niin se oli sellainen niin, niin, kova mahdollisuus sitten kuitenkin päästä manifestoimaan sitä niin omaa toimitusjohtajuutta, firma, joka on, niin kuin, jolla menee hirveän hyvin, että siinä kun sanottiin suoraan kättelyssä, että tästä ei sit sulle niin kuin, ei ole partneri tässä hommassa, niin mä ajattelin, no, ihan samaa, mä menen silti. Että et, et, siis mulla ei ollut sellaista, mä olin 20, hetkinen, mä olin 30 jotain, 31 tai 2, ja, ja tota, niin siitä ei tullut sitä partneriutta, ja sitten taas Amanda Capitalissa, niin, niin siellä oli tietynlaisia haasteita, ja, ja tavallaan vikkelä päätö, päätöksinen niin kuin hallitus, niin, niin tota, joka vaihtoi suuntaa, niin, niin tota, siinä oli kyllä siis paketti, mutta se karkas nyt sit siihen, että saa kenkää. Mm. Onko noilta ajoilta jotain eritoten jotain tapahtumaa tai hetkeä, mikä on jäänyt mieleen? Oliko jotain Wolf of Wall Street henkistä, <laughs> henkistä juttua <laughs> siellä Ruotsista, mistä kerroit, että se oli välillä vähän villiä? Tai onko jotain semmoisia tapahtumia? Ei, ei, se sillä tavalla. Hetkeä. Siis se, se, East Capital oli hirveän, niin se pääomistaja siellä on, on niin hirveän älykäs ja, ja niin kuin, uh, retorisesti niin jätkä, mitä mä oon ikinä tavannut on siis uran aikana tapahtunut kaiken näköistä. istunut Myron Scholzin kanssa kaksistaan illallispöydässä ja, okay. ja, ja, ja tota, tavannut, tavannut tota, ä, Martin Gruberin, joka on tehnyt, kirjoittanut suurin, osa meidän kaikki Raheksen kirjoista. Mm. Hän tuli spontaanisti mun luokse yhden illallisen jälkeen ja sanoi, että hei, I like your thoughts. Ja mä olin silloin tapellut kaiken näköisten Wall Street-tyyppien kanssa siitä argumentoinnista. <laughs> se liittyy siihen, että ETFissä on sellainen jännä ominaisuus, että sä voit tienata osakelaina premion kahdesti. Ja, sen illallisen päätteeksi niin Martin Gruber sitten tuli ja sanoi, että hei, hei mä en että mä olin siinä vaiheessa vähän jo huppelissa ja mä että ei, loistavaa. Tadam. että mitä järkeä. Sitten, sitten, siis on, on kaiken näköisiä asioita. Mm -hmm. et, ja, ja, ehkä se kal, ne hetki oli, kun mä lähdin East Capitalista, ja, ja se oli sellainen firma, jossa oli, oltiin tehty niin kuin, ensinnäkin tehty ne, ne niin asiat, päivän rutiinit, mutta sitten suurinneen kolmanneksella ihmisillä oli koko ajan jotain kehitysprojektia päällä. Yeah. me oltiin kehitetty sitä firmaa ihan hirveästi. Ei ollut ehtinyt miettiä ihan hirveästi asioita, mutta siinä vaiheessa, kun mä lähdin, niin mä liikutuin todella paljon siitä, ää, miten nämä mun niin kun, tavallaan mun firman ihmiset ää, sanoi ja arvosti sitä mun toimitusjohtajuutta siinä Lafkassa. Niin se, se on ehkä sellainen oman uran ehdoton niin kuin, kohti sellainen. Joo, Jaa. ihan siellä niin parhaimmassa päässä, Jaa. koska me tehtiin, liiketoiminta tuplaantui, tapahtumat viisi kertaa stui, ja, ja kun mä tulin firmaan, niin siellä oli 67 duunaria, työntekijää, ja kun mä lähdin, niin siellä oli 42. Ja meillä, kun mä tulin, niin kaikki, kaikissa nurkissa paloi, kun mä lähdin, niin jengi lähti himaan neljältä. Et, et mm. niin me oltiin niin oikeasti muutettu asioita tosi hyvään malliin ja, ja tota Jos näin. tuolta sanot semmosen yhden jutun, mikä oli jos muistat vielä sinne asti ja niitä, niin se on se yhden jutun tavallaan, mikä oli sitten niinku, o, niinku syytekijä sille, että tota, onnistuit siinä, että siitä ei palannutkaan enää joka nurkassa. Ja... No siinä oli jonkunnäköinen, no ensinnäkin siinä oli jonkunnäköinen käsitys pohjalla, että, että miten tämä homma pitää tehdä. Mm. Et, et siinä oli jo Seliksonilta niinku opittu se, että tämä niinku, toimii. Et se oli sellainen itseluottamus, että vaikka meni, kun mä muistan ekana päivänä, kun mä olin Ruotsissa, niin mulla oli sellainen fiilis, että vitsi, nämä näyttää niin ammattimaiselta nämä kaikki, että mitä hittoa, mä pitääkö mulla olla noiden pomo. Sitten jossain vaiheessa, niin, et, eli et se vaati sellaista tietynlaista itseluottamusta. Hmm. Sit, et, et, se oli vähän niinku, haastava paikka. Se, jossain vaiheessa sit tajus, että ne näyttää hyvältä, mutta ei ne tiedä yhtään sen <laughs> enempää. Että, et, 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 et ihan normaaleja ihmisiä nämä on ja, ja näinhän se on ylipäätänsä maailmassa. Ja. Että, että, että min, et, vaikka silloin on väliin, niin, niin tota, ei ole mitään superihmisiä. Mutta sellainen tietynlainen itseluottamus siinä kohtaa oli, oli todella, todella tärkeä. Ja, ja ehkä sitten sellainen, sellainen niinku tavallaan, no se on vaikea sanoa, se jotenkin meni sellaisiin huomiin, että, että tota, et, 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 mulla oli niinku siis seitsemän tyyppiä, jotka veti jotain projektia mm. päälle. päällä. Me ta, niinku siis kerran viikossa tavattiin ja potkittiin niitä niinku purkkeja eteenpäin. Mutta mut se, mitä kaikki muutosjohtaminen käytännössä, se mitä sellainen, joka ei ole tehnyt muutosjohtamista, niin ei tiedä, niin se on se, että jos sä haluat muutosta organisaatioon, niin sä joudut periaatteessa, jos sä oot se muutosjohtajan, niin sä joudut periaatteessa yksin argumentoimaan koko organisaatiota vastaan. Kaiken näköisiä argumentteja vastaan, jotka niin kun periaatteessa perustelee sitä, että ei kun tehdään niin kuin me ollaan aina tehty. Hmm. Eli sinulla ei ole aika syvä ymmärrys siitä bisneksestä ja niistä, siitä, mitä siellä tehdään. Et sä, et, et, mun kokemuksen mukaan, että sä oikeasti pystyt niin kun argumentoimaan ne niin kun reikiä niihin status quo-argumentteihin. Mm. Se on ehkä sellainen, sellainen, mä luulen, että aika moni, jotka on konkreettisesti oikeasti ollut tekemässä sitä muutosta, niin pystyy assosioimaan. Asusio, tai siis tunnistamaan tämän, että tota, et, et sulla on niin periaatteessa sulla on, sulla on, joku johtoryhmä, niin periaatteessa jokainen tyyppi siinä johtoryhmässä tulee kertoa sulle päivittäin, miksi me ei voida muuttaa tätä tekemistä. Tai et, siis se tulee siinä muodossa, että tämä, tämä ei nyt onnistu. Mm. Tämä, mitä me mietittiin, joka on tämän homma, muutoksen ydin, ytimessä, niin tämä ei onnistu. Sitten sun täytyy aloittaa sitten, no miksi ei onnistu. Ja sitten kerrotaan, että no, koska tämän, kun, kun, siitä ja siitä syystä. Ja sitten jos täytyy itse keksiä se, että no joo, mutta jos me tää, tätä kautta, hmm. en tiedä onnistuuko. No mutta ota selvää, palataan ja mietitään lisää sitten. Et, et siis tavallaan, ja, ja sitten toisaalta se, että kun sä et itse pysty keksiä kaikkea, niin sitten että sä saat myöskin niin kuin näihin johtoryhmäläisiin, niin kuin, että sä otat ne mukaan. Se, että hei, no mutta miten me ratkaistaan tämä? Et, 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 tota, tiedätkö sä, että ensin ne tulee niinku sulta hakee niitä vastauksia. Sitten sit hmm. kukaan ihminen, kukaan muutosjohtaja ei ole sellainen, että se pystyy niin kuin, ihan kaikkea kuitenkaan hakemaan. Mm. Niin Silleen ylhäältä päin, että pitää vähän niin kylvää siementä sinne. Ja ja kylvää hommaa. siementä ja, ja niin tavallaan olla sellainen, niin kuin, ähm, siis sellainen kollegiaalinen ote siihen hommaan, että okei, että no nyt meillä on, siis, niin jos, korjatkaa jos mä väärässä, mutta nyt vissiin tämä tilanne on tämä, mm. eikö, No on joo. Ja, ta, ja tää ei nyt onnistu sen takia, että kyllä, näin on. Ja, ja sitten okei, no miten me tehdään tästä? Miten me päästään tästä ympäri? Mm. Ja, et, et, ja otetaan vielä toi Rane ja Liisa mukaan tähän näin. Koska ne tietää just nämä nippelitiedot tästä asiasta. Ja sitten istutaan alas, meillä lähdetään tässä huoneesta ennen kuin me ollaan keksitty mitä tää tehdään. Ja, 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 ja se jännä juttu on, että kun se niin kun aktivoit muita, kun sä et yritä ratkaista kaikkea itse, niin sitten kun siinä onnistutaan, niin niit, nämä on niin paljon tyytyväisempiä siihen omaankin työpanostukseen. Et, et Saa mä, ite keksiä ne omat ratkaisut niihin. Just näin, ja ne, on, ne on niin kun mukana siinä, ja sit sun ei enää tarvitse myydä sitä ratkaisua kenellekään, koska ne oli mukana tekemässä sitä ratkaisua, ja silloin me aletaan niin kun, ja sitten kun, kun kun tämä muutos tapahtuu näiden ihmisten niin kuin käyttäytymisessä, niin sitten ne alkaa ratkaa näitä asioita. Niin kuin jo, ne, ei, ne ei enää tuo niitä sulle, vaan ne ratkaisee niin kuin on the go. Ja sitten se koko kuvio lähtee muuttumaan siihen, että se sun porukka itse asiassa tekee pelkkää muutosta. Mm. Transformational leadership tai mikä kuuluu jostakin, joskus. <laughs> okay. Joskus, joskus niin kuulostaisi vähän samalta. Joo, ei mulla ole mitään hajua, mitä mä tein, mutta siis yeah. tämä näköjään toimia. Siis tämä oli siis tämän tyyppinen juttu. Ja se oli hirveän antosa ja se oli. Se oli jännä se, että, että mä puhun nyttenkin niin kuin paljon, puhutaan niin kuin siitä Suomessa tällä hetkellä, että pitää leikata helvetisti, kun meillä ei ole varaa, niin se on totta. Mutta meidän pitäisi myöskin keskittyä kahteen muuteen asiaan, josta yksi niistä muista asioista on tehostaminen. Hmm. Tehostaminen ei ole leikkaamista, vaan se on sitä, että tehdään niin kuin enemmän, paremmin, vähemmällä. Okay. Enemmin, enemmän, paremmin, vähemmällä. Ja se jännä juttu on, että kun munkin organisaatio siellä Ruotsissa on pienen, 67 tyypistä 42, jengi teki niin kuin, siis se ylpeys siitä, mitä, mihin me päästiin. Me tehtiin niin kuin, kaksi kertaa enemmän bisnestä, me väheni porukka, meillä oli vähemmän ongelmia. Siis ennen kuin kun mä tulin sinne, jengi istui neljään yö välillä. Siis, tai oikeastaan niin kuin, se oli enemmän sääntö kuin poikkeus. Eli meillä oli niinku, siis niin helvetillisiä ongelmia sen organisaation kanssa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun me niinku, päästiin siihen tilanteeseen, että jengi istui siellä ja käveli ympäriinsä, ja sitten mä käyn kysyä, mitä sä oot tekemässä? No, ja sitten kun se vastaus ei tullut niinku mä sanoin, että et nyt täytyy opetella tämä. Mm. Niin kuin, että et, et itse asiassa, jos, et, sä, jos et sä oikeasti neljän jälkeen tiedä, mitä sä teet seuraavaksi, jos sä mietit sitä viittä sekuntia pidempään, niin lähde himaan. Ni, niin tota, ka, niin kuin koko tämä kokemus hän tarttui totta kai myöskin näihin niin kuin tekijöihin. Hmm. vitsi, me oltiin tuolla, nyt me ollaan täällä, me tehdään enemmän, meitä on vähemmän, meillä on, meillä on niin kuin homma hanskassa, missään ei palaa, ja jos jotain ongelmia tulee, niin me pystytään hoitamaan ne niin kuin, niinku napsautuksella. Et, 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 et. siis, Kyllä. Siis arva onko kivempaa olla tuollaisessa to, paikassa töissä. Ja sitten et kun sä oot ollut mukana siinä luomassa ton, niin, sulla, niin sehän näki näistä tyypeistä, että et, et, miten niin se selkä suoreni ja se ylpeys siitä omasta tekemisestä. Et se ehkä oli myös sellainen niin kuin, Omitainen, omituinen tulokulma mulla, että tota, kaikki, jotka oli mulla töissä, niin mä, kun meillä oli kehareita ja siis kehityskeskusteluita ja muita tällaisia, niin, niin tota, mä keskustelin heille ikään kuin urakonsulttina. Mm. Kun meillä oli aika paljon niin kuin nuoria tyyppejä, niin 25-35, mä olin itse 32 tai jotain, Ni, niin mä keskustelin heidän kanssaan kuin mä olisin heidän ura neuvoja koska me, niinku, who am I kidding? Eihän ne on niinku, siellä, niinku, eihän East Capital ollut niinku, heidän uskontoa eihän ne ollut siellä niinku palvomassa mekkaa, vaan siis ne, kaikkihan me ollaan tekemässä omaa uraa. Ja se hassu juttu oli se, että kun, kun, kun tämä tuli luontevasti mulle, että mä ollaan niinku, neuvomaan heidän omaa uraa, että nyt jos teet näin tai näin, ja, niin sitten ehkä seuraava duuni, me jotain tuollaista, niin hän ei sitten lähtenytkään enää. Et, et silloin kun mä niinku, pyytettömästi neuvoin heitä siinä omassa urassaan, että nyt, nyt tota, tämä seuraava askel täällä on vähän hankala, että se saattaisi olla helpompi jossain muualla, mutta me ei haluta missään tapauksessa lähdet. Mutta että et, et ehkä jos sä teet jotain tällaista täällä, voit saada tällaisen projektin, niin se vielä kantaa ja sitten siitä voi päästä sitten niinku analyytikosta jotain. Mm. Niin, niin sittenhän niinku, tämä meidän vaihtokin pieneni. Siis hmm. henkilö henkilökunnan no, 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 vaihto, et, et siis kaiken näköisiä tällaisia asioita tapahtui ja mä en niinku tajunnut niitä kuin vasta jälkikäteen siinä päivänä, kun mä kerroin, että mä lähden sutimaan ja oli näin mun kiittämiset ja näin, niin silloin se tuli sellaisena vyörönä ja veti niinku oikein tämänkin miehen hiljaiseksi, hmm. et, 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 et se, se oli niinku, ja sitten siitä heräämisestä niin tajus, alkoi kelaa taaksepäin, et, et, niinku, No niin joo, mehän ollaan tehty aivan, he, siis just tätä mistä, mistä tässä on puhuttu, että me ollaan mm. tehty niinku, meillä on ollut aika mieletön niinku, matka niinku okay. Kuin, <laughs> <oli tuo laughs> <laughs> kuin pitkä oli tuo, kuin pitkä oli tuo matka <laughs> Siitä, kun menit sinne ja kauan sä olit siellä neljä vuotta. ja neljä vuotta. Neljä vuotta. Loppupeleissä aika lyhyt aika. Kyllä, Kyllä. mutta Mut me tehtiin siis, niinku, siis vuosi oli niinku kymmenen vuotta jossain muualla, että Jaa. me, siis Jaa. se oli niin Joo. mieletöntä. Mutta Tosti... ehkä, se, ehkä se lähti siitä, pakko tohon vielä heittää semmoinen kommentti, ehkä se lähti siitä nimenomaan, että haluaisit vilpittömästi hyvää muille ihmisille. Sitä, mitä mieltä sä oot muuten siitä, että... Mm. Uh, joskus on kuullut semmoista, että kaikki bisnekset on loppupeleissä ihmisbisneksiä. Kyllä. Eli se, että pitää ihmisille tarjota hyviä juttuja ja Joo. sieltä se lähtee. Mitä mieltä sä oot siitä? No just me nauhoitettiin Mikki Kuusen kanssa tota, Rahapodia eilen ää, ja tota, hän puhuu myöskin siitä, että just kun lähtee startuppaamaan, niin se firma ei ole mitään muuta kuin se porukka, joka mm. siinä on kun sillä ei ole mitään, kun se ei ole liikevaihtoa, siellä ei ole mm. <laughs> niinku bisnestä, <laughs> niinku, niin se on oikeasti vaan ne ihmiset. Ää, niin, niin tota, mutta mut siis tätä viljellään niin paljon, että tämä että alkaa niinku, niinku väsyttävää. Et mäkin reagoin aina, kun mä kuulen, joku jauhaa jostain ihmisistä, niin voihan ihan helvettiä. Niinku, te, eikö niinku <coughs> oikeasti vaihtakaa jo nauhaa? Mutta siis se, on, se on, sitten toisaalta niinku rehellisyyden nimessä, se on näin. Se on näin. Mm. Se on näin. Ja, ja, sitten toisaalta, niin, jos, sä, jos, sä, haluat olla niinku jossain duunissa, ää, jossa sä viihdyt niin kyllä se niin on, että, että tota, varsinkin kun mulle suoti sellainen tilanne, että mä olin niinku tavallaan, mulla meni tää pyramidi väärinpäin, että mä olin toimari ensimmäiset kymmenen vuotta mun uraa, ja sitten nyt mä oon ollut tällainen niin kuin joka paikan höylä, vähän tällainen niin kuin hantlankari. Mutta mut, silloin kun ö, löysi itsestään sen johtajan, niin, niin tota, Kyllä se perustuu siis siihen, että, että sellaisen jonkunnäköisen maailmankatsomuksen, että kaikilla ihmisillä on aina jotain annettavaa. Sun mm. täytyy vain löytää se. Täytyy yhdessä löytää se. Ja joillekin, mulla oli yksi alainen, joka, jolle, jolle se niin kuin kehittäminen oli niin kuin siis aivan helvetin tuskallista. Koska hän kävi koko ajan kysymästä ihan jokaisesta asiasta, että hei, et avaanko mä nyt Excelin? No avaa Excelin. Ja sitten meni takaisin, sitten tuli takaisin niin kuin että et se, niinku, joka... se, se, vaati tällaista mikromanageerausta Ja sitten kun mä sanoin, että hei, että tämä ei voi olla näin, niin nyt sun täytyy niinku fucking solve it, että mm. just fix it. Niin se, se ei, se niinku, tavallaan istunut hänen luonteeseen ollenkaan. Et, et hän, hänellä ei ollut sellaista mielikuvitusta tai, tai siis ja näin. Ja sitten, löydettiin muuta tekemistä. Ja sitten hän oli niin kukoisti. Hän, hän, hän oli niin kuin aivan helvetin loistava niin kuin taas niin kuin tällaisen rutiinien ylläpitäjä. Ja rahoitusalalla niin kuin nämä rutiinien niin kuin, pystyttäminen ja automatisointi ja ylläpito on hirveän tärkeää, koska kun rahat ei saisi katoa minnekään, niin, niin, tota, <laughs> niin, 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 niin rutiinit on sun hyvä ystävä. Ja hän oli sitten taas niin kuin 15 Danin niin kuin musta vö, rutiinin puolustaja. Ja se oli niinku, hän, hän, sitten lähti siitä taas, kun niin kuin, tiedätkö, hän, hän en... huomasi, että hei, että mä oon arvokas. Vaikka mä en osannut tota, niin here I am. Just näin. Ei tuo ja sopii yeah. mulle. Tuohon ehkä niin kuin, jos miettii sitä ihmisiä tavallaan, että mitä ihmisistä, niin on ne oikeat tyypit, oikeat tekijät oikeissa rooleissa, Joo. joka sitten auttaa kaikkia ympärille ja sitten vielä toivottavasti myös siellä tavallaan johtoportaassa se oikea tyyppi, joka osaa sitten osa ottaa niitä muita mukaan siihen, joka lisää sitä yhteisöllisyyttä, mistä mä ainakin ajattelisin näin. Ja sitten kun mennään vielä niihin tekijöihin siellä, niin niihin keskitytään se sit lisää ehkä sitä, että ne pysyy kauemmin, koska ne tuntee, että he saa vaikuttaa siihen heidän omaa täytyy ja, ja, ja itse asiassa, joo, just näin. Ja nopeasti vielä sellainen, että sitten oli kyllä myöskin sellaisia, jotka ei niinku istunut siihen firma mm. tai siis niinku meidän tarpeeseen. Kyllä. Ja mä väitän, että se niinku, um, se, että käytiin se rehellinen keskustelu ja sanottiin, että okei, että, että, että mä ymmärrän, että että, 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 siis, että sä haluat menestyä ja näin, älä oo täällä, hmm. vaihda johonkin muualle. Tiedätkö? Kyllä, sä? Et, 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 vilpittämys niinku, siinä. Niinku siinä, että et, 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 et sä siis... Ö, meillä on poikkeuksellinen tilanne, on poikkeuksellinen niinku tarve ja, ja, tota, ja, se sä, sä niinku ymmärrettävästi sä et istu tähän. Se ei ole niinku, sä et huono ihminen mm. sen takia. Se vaan on näin, että niinku, mm. tässä on niinku pallo ja tässä on niinku kuutio ja nämä on kaksi eri asiaa. Ja sille, se on niinku, pallo on hyvä olla ja kuutio on hyvä olla. Mutta niinku, ne vaan niinku, tähän oikeassa paikassa, eikö Kyllä. niin? Ja, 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 tota, ja mulla oli niinku muutama tällainen, jotka sitten lähti ja vaihtoi ja sai niinku siis aivan helvetillisen niinku uraloikan siinä. Hmm. Ja ne oli ihan, tavattiin kadulla, niin nehän tuli halamaan. Ja ne oli niinku, siis tiedätkö, että et, et niinku mä luulen, että tietyllä tapaa tällainen vil, niinku vilpittömyys siitä, että sä haluat sun kansainhimisen lähtökohtaisesti hyvää, sit tulee aina mulkiste ja niille ei voi mitään, mutta siis lähtökohtaisesti se on, se on perusolettamus että ihmisenä, että sä haluat muille hyvää. Hmm. Ja sitten vilpittömyys, niin, niin tavallaan se ei voi mennä mitenkään hirveästi pieleen. Kyllä. Koska ihmiset kanssa näkee, että, hmm. että jos se on niin vilpittömästi, se on. siis koska se on tällainen seitsemäs aisti, tai yhdeksäs, tai kymmenes, mikä lie. Mutta siis niin kuin, e, ihmiset aistii asioita. Ja vaikka ne itse edes tiedosta sitä, niin ne aistii. Ja sitten kun se pahin on se, että sä oot duunissa, sulla on niin työntekijä duunissa, Sä et tykkää siitä sen tuloksesta, siitä mitä se tekee. Se aisti, että, se, että häntä ei arvosteta ja sitten se syö sen ihmisen paskaksi niin kuin mm -hmm. viiden vuoden, kymmenen vuoden aikana. Kyllä. Se on niin kuin, pahin mahdollinen, koska sä tuhoat sen ihmisen niin kuin, innostuksen, kipinän, itseluottamuksen kaiken. Ja se, siitä tulee niin kuin, huonompi ihminen myös siviilissä ja omissa harrastuksissa ja kaikessa. Su, sulla on niin kuin, velvollisuus esimiehenä laittaa sellainen ihminen pihalle. Kyllä, ja se vaikuttaa sitten myös muihin ympärillä. Että se Totta voi kai. myös syödä niitä. Ja just toi se, että niin kuin, ymmärtää, no tulee siihen takaa, että oikeat tyypit oikeissa paikoissa, niin jotkut vaan sitten siihen, että niin kuin, musta tuntuu ainakin, että jos niin kuin, ei semmoisessa tilanteessa piste poissa, niin se, joka on päättämässä siitä, ettei pistä poissa, niin voisi kasvattaa kiveekset siinä vaiheessa tavallaan, mm. että se on niin hänen, omia pelkoja ehkä, ehkä, tavallaan. Ja noissakin, ihmisjutuissa niin, hankala, okay. noissakin ihmisjutuissa, niin, se on hankala, noissakin ihmisjutuissa pakko, heittää tuohon välikommenttiin, että noissakin on paljon, mitä olit sanonut, sanonutkin tuossa aiemmin, että melkein väsyttää nämä ihmisjutut ja muuta. Mutta kaikkihan noita sanoo, mutta se on eri, että kukaan ei pystyy toteuttamaan. Sehän noissa on kaikista haastavin osuus. Se, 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 on aivan just näin. Ja, ja se ongelma on siinä, että tota, kun sä, niin kun ainakin mun kokemuksen mukaan, joka ei ole siis kaiken kattava millään tavalla, mutta siis se, minkä mä huomasin, että mitä enemmän mä, mä niin johtajan ominaisuudessa laiton itseni likoon. Eli siis mä olin siellä ja sanoin, että nyt mä en oikeasti tiedä. Mä en tiedä, miten tätä ratkaistaan, mutta nyt ratkaistaan tämä jollain tavalla. Et lähdetään purkaa tätä hommaa. Et sä, niinku et, sä et leikisi sellaista kaikki tietäväistä mm -hmm. niinku, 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 siis siellä näyttämässä hyvältä johtajana. Siis kaikki sellaiset johtajat, jotka keskittyneet siihen, näyttääkö mä nyt johtajalta. You're fucked. Kyllä. Et, et siis, se johtaja on se, joka menee sinne, tajuaa, että niinku, tämä. Niinku, Lyhyessä aikavälissä nyt mun niin arvovalta lähtee, koska nyt mä paljastan sen, että mäkin oon vaan ihminen. Mutta sellaiset johtajat, jotka pelkää sitä, niin, niin ne ei ole johtajia. Ne on, niin kuin, ne on jotain muuta. Et, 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 hyvän johtajan tunnistaa siitä, että se uskaltaa, se ymmärtää, että sen on pakko laittaa itsensä liikkoa. Yksi tällainen... Niin kuin, esimerkki on tietenkin se, että, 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 että niin kun johdetaan edestä lainausmerkkiä. Nämä on näitä tällaisia ja niin kuin ruotsiksi sanotaan, mutta niin kun, siis tällaista niin loppuun kulutettua sanontaa. Mutta, että, mut, mut, Kyllä se niin, niin, on, että hyvän johtajan tunnistaa siitä, että se laittaa itsensä liikkoa, se oikeasti johtaa, se oikeasti tarttuu siihen ongelmaan, se on siellä, se on niin yrittää tehdä sille ongelmalle jotain, eikä niin, että se istuu jossain norsunluutornissa ja jakelee ohjeita. Kyllä, Kyllä. Se on just näin, just näin, ja sen toteuttaminen osaa olla välillä haasteellista, mutta kaikkihan siihen pyrkii. Ja se on epämukavaa. Mm. Näinhän se on. Hei, mennään, mennään tosta vielä takaisin siihen, mitä käytiin heti kärkeen läpi, ja jos otetaan semmoinen ajatusleikki, että on sitten vaikka 25-35-vuotias mm. nuori aikuinen, ja sanotaan ne, ne nuoruuden hölmöilyt on nyt hölmöiltä ja juhlat juulittu niin sanotusti, ja on sitten vaikka palkansaaja tai yrittäjä tai just vaikka valmistunut, mutta syystä tai toisesta, on vaikka, sanotaan nyt vaikka, että 6000 euroa kuvitteellinen summa mm. jäänyt sijoitettavaa, niin... Mihin... Eikä ole aloittanut silloin, kun e on... Niin, eikä ole aloittanut silloin, ja kuusi tonnia on, vaikka niitä ei kannata tietenkään välttämättä kässinä pitää, mutta tässä Joo. esimerkissä kuvitella, että tämmöinen tilanne on, niin, niin tota, mitkä on niitä keinoja, millä saahan paras tuotto tälle kuudelle tonnelle? No, <laughs> oisko no, se se, että aloittaa sen sijoittamisen ja, ja tota, minimoinen sijoittamisen liittyvät kulut ja, ja on pitkäjänteinen, että siinähän se on. Ja siis tässä mm -hmm. niin tavallaan ö, ö, koulukuntaa, mutta tilastollisesti ja faktojen valossa niin tämä jyrää. Siis niin kuin, Passi, tällaisen niin passiivisen tulokulman logiikka on, on musertava, hmm. siis kaikille vastustukselle ja se johtuu siitä, että jos sä ajattelet, että maailmassa on yhdet osakemarkkinat esimerkiksi ja sitten ajattelet sitä, että, okei, että kaikki ihmiset sijoittaa siihen yhteen osakemarkkinaan ja, ja sitten katsotaan sitä, että minkälainen niin tämä keskimääräinen vuotoinen tuotto, mikä kukin sijoittajista ja säästäjistä on saanut suhteessa tähän markkinatuottoon, niin se näyttää sellaiselta niin kuin kirkon kello, vanhan kirkon muotoiselta jakautuma, jakautumalta, jakaumalta. Ja, ja, tota, ja tämä on ennen kuluja. Ja sitten kun sinne laitetaan ne prosentit, tai puolentoista prosentin kulut pahimmillaan, ehkä jopa kaksi, niin tämä koko jakauma siirtyy vasemmalle. Ja näin jää käteen sellainen totemus, että, että, tota, että kolme neljäsosaa kulujen jälkeen, jotka sijoittaa tälle maailman ainoalle osakemarkkinalle, niin kolme neljäsosaa jää siihen markkinatuotolle ihan vain sen takia, että niillä on kuluja siihen siitä sijoittamisesta. Ja näin ollen, vaan minimoimalla ne kulut, niin sä tiedät jo tänään, että sä oot niin 10, 20, 100, miljoonan vuoden kuluttua, niin sun tuotto on, kuuluu ylimpään neljännekseen, vaan minimoimalla ne kulut. Ja, ja tämä on niin musertavan kova juttu, tätä ei pysty, kukaan ei pysty ampumaan tätä väitettä paskaksi, ja näin ollen, jos, Vaikka jos se... se maapalloihin vai... Mitä? <laughs> Vaikka uskos niihin tasaisiin, tasaisiin maapalloihin, mistä Niin, <laughs> no, siis, joo, joo, jos on älyllisesti epärehellinen, niin, niin you're on your own, mutta, mutta tota, mutta mut siis lähtökohtaisesti siksi niin kun ammattilaiset, mutta varsinkin niin kun myöskin niin normaalit kuolevaiset, jolla on oikeasti jotain mielenkiintoista projektia suunnitelma suunnitelmaa omalle elämälleen, niin kannattaa tehdä näin. Hmm. Koska tämä on niin kun tehokkain, yksiselitteisesti. Siitä ei niin kun kahta, kahta sanaa. Se on hirveän helppoa. Eli periaatteessa laitat vaan, niin kun sulla alkaa tulla palkka, niin, palkka, niin sä laitat siitä 5 prosenttia sivuun joka kuukausi se ei vaikuta sun elämän millään tavalla. Sijoita ne kustannus, mahdollisimman kustannustehokkaasti osakemarkkinoille vielä tehokkaammin kustannustehokkaiden osakeindeksirahastojen kautta. Ja that's it. Ja sitten se vaan, se systeemi laulaa ja sun, sä voit keskittyä johonkin mielenkiintoiseen. Miten mm. näitä tuossa erilaisia keinoja? Toi on varmasti paras keino semmoiselle keskimääräiselle ihmiselle, mutta minkälaisia muita polkuja ikään kuin me ollaan taustaksi tähän se, että me ollaan kolme erilaista polkua tässä mm. Eetun kanssa suunniteltu, me kerrotaan se kohta, voit ampua sitten ne alas, joo. mutta mitkä on sun näkemykset tai oma analysointi tosta, että mitä vaihtoehtoisia polkuja tai keinoja tähän on? No niitä on jo, mutta siis esimerkiksi Warren Buffett, joka on maailman taitavin siis sijoittaja, niin hän, hänkin neuvoo siis Berkshire Hathawayn seuraajalleen, että laita vaan kiinni, hmm. minimoi ja sillä mennään. Mutta että, Ee, tällaista oikein, että ei luota, luota sitten muihin kuin itteensä ja omaa... Ei, päriksiä. kun se on vaan se, että, että se, kun on aktiivinen ja poikkeaa siitä koko markkinatuotosta, niin, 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 niin saatat, sä, sä rikot tämän, tämän niin kuin varmuuden tästä mm. menestyksestä. Et jos, jos, jos sä et tee niin, vaan sä sijoitat siihen yhteen markkinapaikkaan kaik, niin, niin indeksinomaisesti, niin sä tiedät, että sä voitat pitkässä juoksussa. Sitten jos sä alat niinku ajaa sitä, että Joo, mutta mä haluan olla 0,1% parempi, niin sitten niinku se koko pajaton leviää. Se voi olla, että sä voitat, se voi olla, että sä häviät. Tilastollisesti sä häviät. Heti kun sä alat säätää sitä salkkua joksikin muuksi, niin sä tilastojen valossa, niin sä jäät sille indeksituotolle pitkässä juoksussa. Kahta kautta. Yksi on se, että sä et ole siinä indeksissä kiinni, eli sä et... Sä et ole siinä hmm. mukana, sä ostat vääränlaisia sijoituskohteita ja sitten ne kulut. Tämä on niin se logiikka, mutta toki äh, on ilmiöitä, jotka akademisesti on pystytty todentamaan. Small cap value, eli pienet yritykset, jotka on halpoja, price to book mielessä halpoja. Momentum, äh, tota, äh, value minus junk, eli Sijoitetaan mieluummin tällaisiin yrityksiin, jotka tuottaa tasaisen tappavasti niin kuin jotain tulosta ja vivutetaan sitä. Niin, niin tota, Nämä ovat tällaisia tekijöitä, jotka on toden, akateemisesti todennetusti niin kuin tuottaa lisäarvoa. Nämä niinku ne jutut. Ja sitten kaikki muu on sellaista arvaamista ja niin tavalla veikkaamista, mm. koska kukaan ei... tässä on tällainen niin kuin sijoittamisessa päät sillä tavalla hullua, että kaikessa muussa, ihmis, niin missä ihminen hankkii jotain palvelua tai tuotetta, niin ihan kaikessa muussa käsittääkseni, niin mitä enemmän sä maksat, jos et, vaikka se sä ymmärrä siitä hölkäsen pölästä, siitä autosta, siitä lääkäritieteestä tai juristista tai insinööristä mitään, niin jos sä maksat enemmän siitä palvelusta, niin se keskimäärin tuottaa parempaa lopputulosta. Eli kun sä maksat 100 tonnia autosta, niin se on todennäköisesti parempi kuin 50 tonnia. auto. Riskikorjattu tuotto on parempi. Mm, en tiedä, mutta mut siis tota, <tuh> näin se vaan on. Et, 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 kun sä maksat enemmän, niin sä saat parempaa. Uh, mutta sijoittamisessa, si, sijoittamisessa se ei ole näin. Sijoittamisessa ne kulut syövät sitä tuottoa. Mikä on se ainoa asia, minkä takia se sijoitetaan. Mm, kyllä. Ö, me lähdettiin ehkä miettimään tuota myös siltä kantilta tavallaan. Tää on oikeastaan miet... sillä, että jos miettii sitä, että on 6K, niin että mikä on se paras peli ja siihen kolme erilaista polkua. Haluatko Eetu kertoa niistä? tarkemmin, että mitä, mitä me mietittiin, että minkälaisia trackeja olisi olemassa, että jos tämä 6K on... On semmoinen joko tai tilanne tavallaan, että yeah. niin pitää, mennä, pitää, mennä, vähän niin yhtä polkua vaan, että pitää olla se fokus, mistä puhuttiin, yeah. puhuttiin silloin. Ja, ja, yksi näistä oli, oli tosiaan, mitä just kävit, ja me laitettiin ää, no, niin sijoittaminen, yeah. laitettiin tavallaan yhteen kategoriaan. Sitten meillä oli yksi oli, että tota, sulla on semmoinen aivan järkytön tekemisen halu ja drive, ja sä oot semmoinen yrittäjähenkinen tyyppi ja tällainen. Mm. Ja sitten sä fokusoit kaiken sen, sen niin tavallaan siihen itteensä sijoittamiseen ja siihen omaan oppimisen sijoittamiseen Joo. johonkin tiettyyn juttuun, mitä sä voit hyödyntää sitten, jos rakentaa yritykseen, ja, ja sillä, sillä tehdä sitten. Ja sitten kolmas Eli... meillä oli oikeastaan niin hybridi. Että tota, yhdistää näitä, näitä molempia toista, että on sitä pitkiä sijoittamista ja sitten on tätä kovaa kova driveä tekemistä. Niin, itsensä sijoittamista ja sitä tieta, tienaamispotentiaalin Human capitalin maksimista joo. joo. Siinä on ehkä se, mitä, miksi mietittiin tota, tavallaan sitä itsensä sijoittamista semmoista ja miettii tietynlaisia ihmisiä, vaikka mua itseäni. Niin, mm. niin äh, äh, rehellisyyden nimissä tällä hetkellä en, en tee tätä hybridiä ja sitten kaikki menee tähän keskimmäiseen. Eli Joo. Eli ja omaan yritykseen ja siihen, niin mä oon mm. vähän semmonen tyyppi, että mä tarvitsen sen ja mun pitää kaikki painaa niin yhteen juttuun. Joo. Ja ainakin tällä hetkellä, niin jos vertaa vaikka indeksisijoittamiseen, niin se tämä vaihtoehto on sopinut itselle hyvin. Mm. Ja mulla on tavallaan se lähtökohta siinä, että mä eka fokusoin tähän ja tällä kasvataan sitä omaa ja ja tämmöistä ja sitten sit lähde sinne hybridi tavallaan Joo. siitä laajenee. Koska en ole aloittanut silloin vauvana, vauvana ja, ja näin, että ei ole tavallaan sieltä sitä... Positiivinen puolihan siinä on se, että jos onnistuu saamaan se alku pääoman kasaan, niin, niin sittenhän ne absoluuttiset summat on heti paljon isompia. Mutta sitten riskiähän täytyy sietää paljon enemmän siinä tässä Joo. vaihtoehto kakkosessa. Mutta mut si mut siis jos mä ymmärrän oikein, niin kannattaako siis äh, sijoittaa pitkäjänteisesti ja siis se kuvio kehittää itseään vai hybridi? eikö se nyt hybridi ole aika itsestä? Hybridi olisi. tulee... Jos nyt mennään vielä semmoiseen, että pitää sulkea pois tämä hybridi, että on vaan semmoinen joko tai tilanne ja otsi se 20, sanotaan 25 mm. ja et ole aloittanut aiemmin ja ei ole, sulla on se sanotaan kuusi tonnia tullut siihen. Mutta onko nämä realistista? että et niinku periaatteessa... En. Lähinnä ehkä mä näkisin tuo enemmän sille, että minkälaisille ihmisille toi Koettaisiin koettaisi minkälaista. Taas mennä ihmisiä? ihmisiin. Öö, nyt mä en ole ihan varma saaks koppia tästä, mutta tota öö, siis, jos me puhutaan sijoittamisesta ja säästämisestä, niin kuka tahansa voi mm. niinku, tehdä sitä joka tapauksessa, koska se on niin helppoa. Eikö. niin? Kyllä. Et, et se, se on niinku, kirjaimellisesti sä pistät niinku, kuukausisäästysopimuksen pystyy johonkin jonkun palvelutarjoajan luokse ja, ja tota, sitten 15 euroa kuukaudessa tai enemmän lähdet joka kuukausi kanavoimaan sinne ja sit sä oot valinnut sinne jonne jotkut kustannustajaksa tehokkaat hajautetut tuotteet, niin sehän laulaa. Ja, ja tota, se on yksi design latte niin kuin vähemmän kuukaudessa että, tai, tai niin kuin jotain tällaista. Että mun mielestä se, se, on ehkä mun viesti tässä on tosi vahvasti se, että että nämä nimenomaan ei ole poissulkevia, toisinaan po, poissulkevia, ää, vaan että et jos sä lähdet kehittää sit itseäsi niin, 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 ja, ja, keskityt siis kouluttautumiseen ja asioiden ymmärtämiseen ja, ja, ja paremmaksi ihmiseksi tulemiseen ja pidät itsestä hyvää huolta ja näin, niin totta kai tämä on niinku ehkä sitten jossain määrin vielä tärkeämpää, mutta että ne ei mun mielestä sulje toisiaan mm. pois, koska se on niin, niin skaalautuvaa. Et sitten jos ei sulle, jos sulla rahaa, niin se 15 euroa ehkä kuitenkin löytyy. Ja se on jotain. Ja vaikka se lopputulema niistä kassavirrasta ei ole hirveän iso, niin mä luulen, että se tärkein arvo, mikä siitä tulee, on se, että sä opetat itsestä tavoille. Mm, ja ja, ja, ja tämä on ehkä sellainen, mikä mulla itsellään on ollut, niin kuin se niin heille vetin hankalaa. Et, Hmm. Ja minkä mä oon huomannut, ja, että että jotkut Ingmar ja Warren buffetit tai, tai niin whatever niin tyypit, niin ne on niin kaverit, tutut, jotka niinku, säästi itselleen rahaa, että ne osti uuden auton. Niin siis kävi kaupasta hankkia auton, siis maailman dorkin juttu, mutta siis ne pystyi siihen, ne sai sen aikaiseksi. Hmm. Siis niinku teiniässä ne teki tämän. Niin se pointti on just se, että että tota, et, et, et se pitkäjänteinen tekeminen, tietynlainen nuuguus, tietynlainen ennakointi, tätähän tämä on, mm -hmm. niin, niin on itse asiassa, sun ei tarvitse niin ryhtyä munkiksi ja lähteä tiivettiin ja istua joku paalun päässä meditoimassa mm -hmm. kymmenen vuotta. Niin kuin, siis, nythän ei ole kyse siitä, vaan nyt on kyse siitä, että sä opetat itsellesi että sä ymmärrät että samalla tavalla kuin sun, sulla on kasvatettu että, että hampaat pitää pestä aamuin illoin niin asiaan kuuluu että sä laitat vähän rahaa sivuun. Mm. Ja sä ohjaat sen kustannustehokkaasti kustannustehokkaisiin kohteisiin ää, jotka, jotka ovat osakkeita ja sä oot pitkäjänteinen. Et, et, et siis tää kuuluu asiaan. tämä on niin kuin sivistystä. Tää ei ole niin kuin mielipidekysymys, vaan tää, on, näin tämä on. Olit sitten niinku umpi punainen vasuri tai niinku ääri ihan sama. Siis tämä on, tää on niinku universaalia. Tämä ei niinku kato maailmankatsomusta Kyllä, taas. Niin jos, eli tota eli miettii, vastaus, niin mulla, hybridi. Niin hybridi ehdottomasti. <laughs> no Tuohon hybridiin semmoinen jatkoajatus, että sekin riippuu, että missä määrin tekee noita mitäkin. Et Mm. missä elämänvaiheessa. Voi olla elämänvaihe, missä enemmän keskittyy siihen itsensä kehittämiseen. Kyllä, kyllä. Elämänvaiheessa niin ehkä tuossa se asia. pääpointti on vain just se pitkiä ja tavoille oppiminen. Niin just sitten. näin. Ja, joo, ja se 15 euroa. Mm. Että et, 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 et se on niinku se tavoille oppiminen. Jaa. Juuri näin. Jaa. Kyllä. Juuri näin. Jaa. Kyllä. Um, tähän ehkä ennen kuin lopetellaan, niin pakko laajentaa tosta Suomen talous, taloustilanteeseen ja, ja että miten saataisiin tää Suomi niin sanotusti kasvamaan, talous kasvamaan, no. et, et vaaleissakin sulla silloin oli, oli se, että kun teemme enemmän, viemme enemmän ja, ja tota, ansaitsemme enemmän, Joo. Niin, niin mitkä olisi tavallaan, miten sä näet, että miten me keinoja, miten me saataisiin Suomen talous kasvu-uralle? No siis tällaisen talousasiantuntijan roolissa, niin täytyy sanoa, että siis, mä, eihän ei mies muutu sen takia, että se on joskus erehtynyt olemaan ehdolla niin kuin vaaleissa ja, mm. ja saa nähdä, miten tämän asian kanssa käy ja ei siitä sen enempää, mutta että mieshan on sama ja ajatuksethan on samat, oli poliitikko tai ei. Ja, ja tota, mä nyt ensisijaisesti en ole poliitikko, vaan talousasiantuntija ja, ja tota, siitä pohjalta niin ne viestit on ihan samat. Et, siis meillä on... Meillä on Suomi Suomen talousniminen nuoti, joka on Ihan siku, siis kirjaimellisesti. Meidän BKT ei ole kasvanut 15 vuotta ja se ei ole kasvanut, koska tänne ei ole investoitu. Joten, joten tuottavuuskaan ei ole kasvanut viimeiseen 15 vuoteen. Eli tänne ei ole niinku, tullut mitään. Me ei, me ei ole satsattu mitään. Me ollaan vaan oltu niinku, kituvat firmat, jotka niinku, tekee jotain. Ja nekin, jotka on investointitarpeita, niin ne ei investoinut Brasiliaan. Hollantiin ja jonnekin muualle. niin siis valtionomisteiset mm. yritykset on tehneet tällaista. Niin jos se valtionomisteiset yritykset niin investoisivat Suomeen, niin, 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 niin onko mitenkään ihmeellistä, että tämä nuotion on sammumassa. Sitten yhtä lailla, niin, yhtä lailla, on siis toki niin kuin voimia, jotka vie toiseen suuntaan, on slashia ja koko se niin kuin meidän niin kuin muutamat loistavat niin kuin supersuorittajat ja, ja vielä loistavammat epäonnistujat siinä skenessä. Huomatkaa, että ne epäonnistujat on, on niin kuin vielä isompia sankareita, koska ne on laittanut kaiken likoon ja ne on maksanut sitä ison hinnan. Mutta jotta me saadaan tämä niin kuin laiva käännettyä sillä tavalla, että se oikeasti merkkaa jotain, niin meidän pitää saada muiden ulkkareiden investointeja Suomeen. Ja siis niin kuin investointeja tekemiseen. Mm. Eli tänne tulee rahaa, joka, joka käytetään siihen, että me aletaan tekemään enemmän täällä. Koska se suhteellinen varallisuus, vauraus niin kuin maiden välillä perustuu siihen, että kuka tekee suurimman osan siitä, mitä me kaikki tässä palo, tällä palolla tehdään yhdessä. Se, joka tekee eniten, suhteellisesti eniten, niin se on se vauraampi. Kyllä. Se, joka tekee suhteellisesti vähemmän, niin se on köyhempi. Ja nyt puhutaan siis markkina-arvoista, ei puhuta tavaran kärräämisestä tai tonneista tai tällaisesta, vaan puhutaan niin kuin viennin määrästä. Ja, ja sen takia meidän pitää saada suoria investointeja. Se on niin kuin se nopein tapa. Siin me voidaan totta kai harrastaa TK ja, ja investointeja ja me voidaan niin kuin jollain tavalla pelastaa meidän peruskoulu, joka on syöksykierteessä ää, oikeasti nämä pitäisi laittaa vankilaan nämä ihmiset, jotka ovat tuhonneet meidän peruskoulujärjestelmään. Ö, täysin anteeksi antamatonta heiltä, mutta se pitää laittaa kuntoon ja, ja, ja meillä pitää olla ö, niinku sään, sääntö Suomea saada purettua, byrokratia saada purettua, niinku kumileimasia saada pois, jotta täällä, ja niinku saada työperäistä maahanmuuttoa ja kaikkea tällaista. Mutta tämä on niinku, pitkä juoksu. Tämä vaikuttaa 10-20 vuoden tähtäimellä. Nyt meillä, on, mun mielestä meillä on tilanne niin huono, että meidän täytyy tarttua siihen niin defibrillaattoriin, se sydämen käynnistäjä, koska sydän on pysähtynyt ja se vielä he, niin kuin, siis ihminen on vielä pelastettavissa, mm. talous on vielä pelastettavissa, mutta nyt se pitää pomppaa käyntiin tämä homma. Ja se ei lähde millään muulla niin tehokkaasti käyntiin kuin sillä, että me saadaan, niin saadaan 200 miljardia edestä investointeja tänne. Ja miten me saadaan ne tänne, niin miten olisi, jos me mentäisiin kysymään maailman menestyksekkäimmiltä firmoilta, että hei, mitä se vaatisi, että te investoisitte tänne? Että oikeesti, että hei, mitä se vaatii? Ja sitten, sitten tota, kirjataan ylös nämä jutut, mitä se vaatii, ja sitten kun meillä on niin kuin, 10-20 30-50 firman vaadelistat. Katsotaan sieltä, että missä on eniten päällekkäisyyksiä, ja sitten palataan näille ja sanotaan, että hei, sovitaan näin. Me toteutetaan näin teidän toiveet, ja te toteutatte ne investoinnit. Mm. Niin sitten on myöskin vähän helpompaa ajaa näitä päätöksiä läpi, esimerkiksi eduskunnassa, ja, ja, ja lakimuutoksia, ja kaikenlaista muuta säätämistä, koska me tiedetään, että kun me hoidetaan tämä miinakenttä kondikseen, niin meillä on sen 100-200 miljardia investointeja tulossa. Et kunhan me vaan tehdään tämä, niin varmasti tulee nämä fyrkat. Ja silloin kun nämä fyrkat tulee, niin se on siis tekemistä. Tänne tulee tekemistä. Täällä aletaan tekemään asioita. Ja se tekeminen ei tietenkään palvele Suomen markkinoita, vaan se palvelee maailmanmarkkinoita. mitä enemmän me tehdään täällä, sitä enemmän me viedään sitä enemmän me ansaitaan. Miten tuohon, niin ketkä on niitä avainpelureita, ketkä tämän pystyy ratkaisemaan ja ketkä pystyy käydä kysymyssä sieltä? Mä en tiedä. Tämä, on, tämä oli se syy, miksi mä ajattelin, että mun on pakko mennä eduskuntaa tai pyrkiä eduskuntaa ottamaan selvää, koska mä en oikeasti tiedä. Mä en ole poliitikko. Mulla ei ole harmointa aavistustakaan, mutta, tota, mutta tota noin, niin sen takia mä menin eduskuntavaaleihin siis tällaiselle mun tyyppiselle ihmiselle profiilille, niin se eduskunta ei ole niin mikään, siis mä otan niin palkanallennosta, se on alimaksattu kusitolppa se homma, mikä siellä on <coughs> olla nykyään. Se on, se on mun mielestä myöskin todella surullista, osittain politikoiden omaa, joidenkin politikoiden omaa vikaa, mutta mä, mä haastan kaikki täysjärkiset ihmiset, oli se sitten vasemmalla tai oikealla, mutta siis täysjärkiset ihmiset, niin kuin, että nyt on pakko tehdä niin tämä, Niinku isänmaa kutsuu, että tonne on saatava porukka, joka niinku oikeasti mm. ajattelee meidän kaikkien hyvää, eikä puoluepoliittista agendaa, mutta että näin. Kyllä, just näin. Miten tota, jos tuota miettii, niin ihan ehkä sillä niin lyhyesti ajatuksia tästä tämänhetkisestä työ, työmarkkinatilanteesta ja lakoista ja, mm. ja miten tavallaan näet niiden roolin tässä Suomen talouskasvun kannalta. Tämä ei ole uusi asia millään tavalla, vaan siis nämä rakenteelliset muutokset on jäänyt telineisiin sen takia, että keskuspankit Euroopassa ja Yhdysvalloissa ovat ä, harrastaneet niin sanottua määrällistä elvytystä. Eli ollaan niin kuin, ä, keräilty pois ä, sijoituskohteita, jotka ovat käytännössä olleet näitä valtionlainoja, eurooppalaisien valtioiden lainoja imastu pois keskuspankin taseeseen ja pakotettu niin kuin se oikea ihmiskunnan aikaan sama varallisuus löytää muita sijoituskohteita. Se ajatus on ollut se, että me tällä tavalla pakotetaan ne investoinnit käyntiin. Se on ollut äärimmäisen tylppäkärkinen ää, keino. Ja nyt sitten niin, ä, mutta siis Tämä on ostanut poliitikoille sillä tavalla mielenrauha, että hei, että keskuspankki hoitaa, puhutaan fiskaalisesta dominanssista, eli tämä finanssipolitiikka on ohjannut rahapolitiikkaa, ja rahapolitiikka on mahdollistanut sen, että poliitikoiden ei ole tarvit tarvinnut ajaa läpi näitä rakenteellisia muutoksia, mitä me tarvitaan, mitä me ollaan tarvittu, minkä perään ollaan huudettu viimeiset 20 vuotta, Mario Draghin ajalta jo ollaan huorettuna, mm. niin hän, hän, joka aloitti tämän määrällisen elvytyksen, niin hän siinä päivänä, kun hän piti sen, että I will do whatever the fuck it takes, että tota, euro pysyy kasassa, niin hän sama, toisessa hengenverossa hän sanoi, että mutta teidän täytyy toteuttaa näitä rakenteellisia muutoksia, että Eurooppa on niin kun aivan niin kun sysisurkea niin kun monessa asiassa, rakenteellisessa asiassa, mutta varsinkin työmarkkinoiden osalta. Mm. Ja se korostuu tämä tarve sen takia, että kun ä, maalla ei ole omaa valuuttaa, siis tavallisesti jos talous menee kuralle, niin se maan, kyseisen maan valuutta, niin se kysyntä sitä valuuttaa kohti laskee, koska jengi ei osta sitä kyseisen maan tuot, tuotteita tai palveluita. Kun sitä että vienti heikkenee, niin kysyntä sen valuutan perään laskee, se valuutta halpenee, ja kun se valuutta halpenee, niin sitten nämä samaiset tuotteet ja palvelut, niin nekin halpenee ulkkareiden silmissä. Ja sitten se alkaa taas kiinnostaa niitä ulkkareita. Ja sitten se, ne taas palaa ja alkaa ostaa mm. näitä tuotteita ja palveluita. Eli se on semmoinen automaattinen tasapainottaja. Se on automaattinen tasapainottaja. Ja nyt kun sellaista ei ole, vaan meillä on tällainen yhteisvalletta nimeltä euro, niin se on liian euron ollut lii, viimeisen 20 vuoden aikana liian halpa Saksalle, liian kallis Italialle, liian kallis Suomelle. Ja, ja tota, se on tällainen kompromissi, että se on niin kuin istuu huonosti kaikille. Ja, ja, tota, ja tämä ei jousta. Siis niin Suomi on, on lirissä täällä pohjoisessa, ää, ja, ja, tota, ja kun ei, ei ole valuutta, joka joustaa, niin sitten se tarkoittaa sitä, että työmarkkinat pitää joustaa. Ja se tarkoittaa siis sitä, että niin oikeasti, koska meillä on euro, niin meillä, meillä pitää työmarkkinat joustaa. Ja se tarkoittaa konkreettisesti sitä, että koska meillä on euro, niin välillä meillä pitää olla työttömiä. Et jos, et, jos, ei se, jos ei se mikään joustaa, niin sitten se räjähtää ja, ja, tää on niin kun, ja se työttömyys ei välttämättä tarvitse olla niin sillä tavalla pitkäkestoista, vaan se voi olla niin väliaikaista tai, tai näin, mutta kun meillä on sellaiset rakenteet, että ei kannata lähteä niin työn perään minnekään, ei kannata tehdä pidempää päivää, koska se jokainen niin marginaali tai siis se lisähyöty siitä, että sä teet tunnin pidempään ja saat tunnin edestä enemmän palkkaa, niin sen niin periaatteessa se progressiivinen verotus syö sen pois. Kaikkea muuta. Meillä on, niin siis, meillä on siis meidän, meidän, meidän talouden niin rakenteessa, missä ihmiset on jotenkin aktiivisena, niin meillä on, niin kun, meillä on, meillä on sellaista, sellaista kitkaa ja hankaluutta ja, ja tota, joustamattomuutta, joka vaan tukehduttaa siis tämän meidän tekemisen. Meidän tuottavuus ei kasva, ja kun tuottavuus ei kasva, niin talouskaan ei kasva, koska talous kasvaa vilpittömästi ja oikeasti vain ja ainoastaan, kun tuottavuus kasvaa. Jos ei tuottavuus kasva, talous ei kasva, ja tässä sitä sitten ollaan. Se oli aika tiukka lopetus tolle asialle ja aiheelle. Pitäisikö meidän seuraavana hypätä random gua? Kysymyksiä vai onko Martin sulla vielä jotain ajatuksia tuohon liittyen? Että? No, no siis, siis mä, mä haluaisin sanoa näin, että me pystyt, pystyt, niin kuin vähän positiivisesti, että me pystytään, ää, mä, mä, niin kuin, on ollut sellaisia äänenpainoja olemassa, että me suomalaiset on tullut tällainen niin kuin juoksee valtiolle aina hakemaan niin et, et, niin valtiapuun. Mun mielestä niin kuin suomalaisen Kansalaisen ihmisoikeuksiin pitäisi kuulua se, että sä pystyt palkalla tulemaan toimeen ja ylläpitämään ja rahoittamaan sen sun oman perheen. Siis mm. omalla tekemisellä. How about that? Kyllä. Että et, et sä et ole riippuvainen jostain avustuksista tai muista tällaisista, vaan et itse asiassa meillä oli sellainen tilanne, että, että tota, et, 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 siis lähtökohtaisesti kaikki tulee toimeen sillä palkalla. Sitten on aina tilanteita. Ja on, on tapauksia, jossa niin kuin, ihmiset kärsii, ihmisille käy huonosti, äh, ihmisille sattuu jotain, äh, elämänhallinta lähtee niin loikalle, laukalle tai siis niin leviää ja, ja syntyy kaiken näköistä niin vilpitöntä kuraa ja kurja, kurjuutta. Ja näissäkin tapauksissa pidetään, pitää pitää toisistamme huolta. Mm. Siis totta hemmetissä. Mut, mut kun se menee siihen, että niin kun mun ura on se, että mä teen duuni 10 tuntia päivässä, mikä kattaa 60 prosenttia el elinkustannuksista, ja sitten loput tulee asuntolisänä ja jonain niin kun bonuksena, kun mulla on neljä lasta, mm. niin sitten se on niin pielessä. Okay. Et se, se kokonaisjärjestelmä on pielessä. Nyt mä en puhu mistään trickle down economista, vaan. vaan trickle down economy on se, että tarkoittaa siis sitä, että kun annetaan niin kuin varakkaiden, rikkaiden ja menestyneiden eh, tahojen ja yritysten juosta vaan, niin kaikilla käy hyvin. No, se ei näytä toimivan. Mm. Yhdysvallassa ei näin, mutta pohjoismaalaisen hyvinvointiyhteiskunnan osalta se toimii, koska meillä lähtökohtaisesti on sellainen yhteiskuntasopimus, että me pidetään huolta niistä heikommista. Mm. Mutta me ei voida pitää niistä huolta, Jos ellei meillä ole mitään tuloja. Kyllä. Eli jos me tukehdutetaan ne niin menestyjät kuolejaksi tai pakotetaan ne maanpakoon, niin, niin tota, sitten se on game over. Kyllä, heikosti Kyllä. Ehkä tuohon pakko vielä tarttua, kun miettii tuota, ää, koko ja, ja, näitä. Ja, ää, tänään taisin lukea kauppalaisesta muistoksi, niin Teollisuusliitto taisi mainita, että niillä on ää, 97-98 pinnaa vielä lakkokassasta kä käyttämättä, mm. että me kestetään kyllä kauan, mutta mä olen miettinyt, että kuinka kauan suomalaiset ja Suomi kestää, jos, jos tämä jatkuu. No sen jää nähtävä, sen minä tiedän, mutta että mä, niin kuin ylipäätänsä tällaisena niin kuin taloustulokulmasta, kun katsotaan, niin, niin tota, öö, öö, leikkaaminen on, on siis pakollista. Öö, mutta se ei ole ainoa asia. Mm. Mun mielestä olisi niin peräänkuuluttaisin sitä, että me jollain tavalla saataisiin tähän suomalaiseen kesku julkis julkiseen keskusteluun mukaan tehostaminen, eli enemmän parempaa vähemmällä. Ja että me saataisiin vaikka kannustimet sille julkishallinnon puolelle sellaisiksi, että jos joku porukka saa aikaiseksi enemmän parempaa vähemmällä, niin ne saa jakaa sen sen säästön, kustannussäästön keskenään bonareena. ihan sama jos se on miljardi per nuppi, mutta siis niinkuin että et, et, niin koko ajatusmaailmaa, että mm. et, et, et tuotaisiin tällainen enemmän parempaa vähemmällä tuottavuuden kasvattaminen niin kuin myös julkishallintoon. Ja sitten lopuksi, niin, niin, niin siis oikeasti ajatuksia siitä, että miten talous saadaan kasvuun. Ja tästä voidaan kinata niin maailman tappiin asti, että onko ne yhteydet vai onko ne sitä vai onko ne tota Ö, mutta se, ö, se totuus on se, että jos me kysytään näiltä 50 kymmeneltä maailman tällä hetkellä menestyvimmältä yritykseltä, että niin mitä se vaatii, että tuutte tänne, niin nehän kertoo meille. Mm. Nehän kertoo meille, mitä, mitä meidän pitää tehdä, että me saadaan ne investoinnit tänne. Niin kuin, siis mehän voidaan vaan kysyä sitä heiltä. Ja tässä on, tämä on vähän pelkistetty tulkinta, mutta tässä on niin kuin haasteena se, että että tota, et, et meillä ei ole varaa maksaa kahdeksan miljardia niin kuin tukia, että joku piirilevytuottaja tulee Suomeen, mm. niin kuin esimerkiksi Saksassa kävi. That we are fucked on that, niin kuin, that ball game, koska me ollaan niin pieni, meillä on niitä hauksia. Mutta niin kuin kaikessa muussa, niin kaikki muut asiat me pystytään, pystytään niin kuin hanskaamaan. Työperäinen maahanmuutto, annetaan rekrytointipassi näille yritykselle. Tarkoittaa sitä, että kun ne tulee tänne, ensin ne rekrytoi kaikki suomalaiset, sitten kun suomalaiset loppuu, tai relevantit suomalaiset loppuu ole, et ei riitä, niin sitten ne tuone Denveristä ja Hongkongista tai mistä ikinä. Ja sitten ne vaan lähettää listoja, niin kuin Migrin sanoi, että tästä tulee tällainen perhe, että tos pistäkää niillä se maahantulopaketti pystyyn. Ja, ja tota, nehän tulee suoraan töihin. Okay. Ja, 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 ja tota, Hollannissa on harrastettu jopa sellaista, että että ollaan todettu, että, että, että tota, muistaakseni Hollannissa, että, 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 työperäiset, tai siis, niin, työperäiset maahanmuuttajat, niin saa niin kevennyksiä. 30 prosenttia veksi tai puolet veksi tai mitä ikinä eliniäksi sille ensimmäiselle sukupolvelle. Se logiikka on se, että ne ei ole maksanut tälle yhteiskunnalle yhtään mitään. Okay. Joku muu on ne synnyttänyt, huoltanut, kasvattano, kasvattanut, kouluttanut, ja. terveydenhuoltanut, whatever. Sitten ne tulee tänne suoraan tuotantoon. Niin fine. Kyllä. Tämä on sama, on... mitä P. Westerpakan kanssa Just, näin. Just näin, ja oikeastaan tuohonkin, niin lyhyesti, jos summeeraa on mitä itse ymmärsin siitä, korjaa jos on väärässä. Sitä muutosjohtaja kolme pointtia tarvitaan ilmeisesti. Muutosjohtajaa, ja sillähän me peräänkuulutaan tuottavuus, mm. sitten ne FDI, suorat investoinnit Suomeen, mm. ja kolmantena vienti. Niin tuossa lyhyesti kolme pointtia, niin tälle yhteenvedettynä. Onko tuohon vielä neljättä pointtia tai viihdettä lyhyesti <coughs> Ei, mä, mä totesin vaan, että, että sinne suorat investoinnit hoitaa sen viennin. Mm. Kun mä tänne enemmän tekemistä tulee Suomeen, niin me sitten myöskin viedään, eli siis se, se tänne niin investointiin saaminen Suomeen hoitaa kaiken. Ne hoitaa tänne oikeanlaiset työ, työperäiset maahanmuuttajat, koska ne rekrytoi ne itse suoraan tuotantoon. Ne hoitaa meille tota, automaattisesti per heti niin korkeimmat verotulot, kun ne pyörittää firmoja täällä, niin niistä tekemisistä maksetaan veroa sieltä täältä ja tuolta. Ne kasvattaa Suomen vientiä tietenkin, koska eihän kukaan tee investointeja Suomeen, Suomen markkinoita varten, vaan siis kyse on siitä, että me tehdään asiat täällä ja sitten me viedään se jonnekin. Ja, ja Mikki Kuusi sanoi eilen, niinku painottiin oikein mielenkiintoista asiaa, ja se on se, että internet on pitäisi olla Suomen pelastus. Eli se poistaa sen, että meidän tarvitsee enää olla missään tietyssä paikassa tuottaaksemme lisäarvoa. Me, me voidaan kaikki siis tällainen alusta, ajattelu ja, ja alusta business oli niin kuin asian laajassa niin kuin määrite, määrityksessä, tekoälyllä höystettynä, whatever, niin me pystytään yhtä hyvin hoitaa se täältä tai Etelän avalta, tai Pohjoisnavalta tai mistä tahansa, mutta mut se pointti on että se, että tehdään Suomen rajojen sisäpuolella, niin se vienti kasvaa, mikä tuo, tuo meille niin kuin, ää, ää, tota, Vientihän on siis sama asia kuin se, että me mennään sinne tai minä mennään töihin ja me saadaan siitä tekemisestä palkkaa. Niin maan kohdalla vienti on sen palkan saamista. Sä mm. myyt jotain palvelua tai palikkaa jonnekin ja siitä hyvästä sä saat maksua. Niin se on niinku se juttu. Kaikki hoituu sillä, että me saadaan suoria investointeja tänne. Ne kolme asiaa, mitä meidän pitää tehdä, on siis leikata niinku naurettavuuksista. Siis niin kuin oikeasti typeristä hommista, niin että et, et, niin mikä on niin kuin valtion asia ja mikä ei ole. Pitäisi pyyhkiä se budjetti pois ja aloittaa tällaisesta nollabudjetista ja aletaan rakentaa niin kuin se budjetti niin kuin tyhjästä, että okei, että kasataan sinne asioita. Eikä niin, että me otetaan se vanha budjetti ja laitetaan 10 prosenttia lisää, koska mä oon luvannut oikealla ja vasemmalla jotain. Eli siis leikataan, tehostetaan ja... ja tota, rouhitaan tänne kaiken maailman tekemään maailmalla. Siinä on niinku, siis tällä se hoituu. Tää on tällainen niinkun holistinen ylätason homma, mutta kaikki, näin tekemällä niin me myöskin tehdään sitten niin kuin sen kasvun eteen oikeita asioita, koska meillä käytännössä on sopimus takataskussa, että kun me tehdään nämä muutokset lakiin, yhteyksiin, energiantuotantoon, whatever, niin tänne tulee ne investoinnit kanssa. Niin kaik, tällä, se, tällä, se, oikeasti hoituu. Kyllä. Ja se on niin kuin, mitä se tarkalleen on, niin se määrittää totta kai ne, jotka sitten olisi tänne tulossa. Se on ihan turha, että me istutaan täällä ja arvotaan, arvota, että hei, että annetaan kaikille puukellot. Kaikille maahanmuuttajille puukellot, niin sitten kaikki varmaan maailmasta tulee tänne. Siis, äh, tämä näyttää niin hienolta kello, että tämä itse asiassa voisi toimiakin, tämä, havun, havun tota noin, niin, wooden watch tyyppinen kello. Tämä olisi todennäköisesti saattaisi toimiakin, mutta pointti on se, että meidän ei kannata itse arpoa sitä, mitä meidän pitää tehdä, kysytään sitä heiltä, mitä se vaatii, ja sitten me tehdään. Kyllä. Juuri näin. Aamen. Se on hyvä kyllä. Miten otetaanko tuohon yksi, yhden kysymyksen, saatko se random kuvasta? Okei, okay. no mennään sillä, että jos tuota, Saisit ottaa yhden ominaisuuden tai jonkun taidon joltain ihmiseltä. Niin minkä taidon ottaisit ja keneltä? Yhden taidon tai ominaisuuden ihmiseltä. Mä ottaisin tota, fokusoinnin kyvyn Steve Jobsilta. Aika kova. Kun hän ei enää sitä käytä, niin mä voisin ää... olla... No, ottaa sen. Ja oma, täytyy sanoa, että kyllähän tässä nyt on, on, on siivottu vähän rönsöjä pois ja, ja näin, mutta niin kuin on edelleenkin sitä, sitä, tietynlaista pitkäjänteisyyden niin kun long gamein niin kuin kyvyn puutetta. Ja se long gamein kyvyn puute perustuu siihen, että ei pysty niin kuin sillä tavalla valitsemaan sitä tiettyä hevosta, mm. te, tiettyä fokusta, minkä varaan lataa kaiken ja nyt sitten niin jos harrastaa tästä kustannustehokasta säästämistä niin, niin osakkeisiin joko suoraan tai vielä tehokkaammin osakeindeksirahastojen kautta niin sehän on, sä vähän hajautat sitä sun tekemistä ja, ja tulevaisuutta, mutta kyllä siinä se tietynlainen fokusoiminen on niin kuin kova juttu. Sä voit fokusoida siihen, että sä oot niin <laughs> mutta mut, mut siis <laughs> Mutta sä et voi fokusoida sillä tavalla, että sä, sä, sä tota noin niin, öö, teet kymmentä asiaa asiaa koko ajan. Siinä pää halkee. Kyllä, ehdottomasti. Mistään ei tule mitään. Pitikö kuitenkin kysyä tuo yksi kysymys, mitä ei ole pitkään aikaan kysytty? Kysy ihmeessä. Kysy Meistä ei sitä ei kyllä miettimään, että mihin tämä unelmakentällinen olisi. Niin olisiko sulla heittää niin kuin tällai... Ai mulla? Niin, että mihin, mihin tota... No, oisko se, vaikka vie. tähän kun kysyttiin, että ketkä tässä olisi niitä avainpelureita, mutta niin, ketkä laittaisit asialle kysymään näiltä ulkomaisilta yri, yrityksiltä ja sijoittajilta sitä, että suo, mitä tarvii Suomeen tehdä, että he sijoittaisivat sitten tänne. Niin ketkä nämä viisi tyyppiä on unelmakenttään, ketä laitetaan tätä hommaa hoitamaan? No kaikkiaan tehdään aina työryhmän avulla, mutta siis oikeasti mä tekisin tällaisen niin kuin viiden hengen taskforcea, jossa olisi... Niin kuin joku Paananen tai, Mika, tai Miki Kuusi ja, ja tota, sit joku valtiovarainministeri ja pääministeri tai mitä ikinä. Mutta siis niinku tällaisen poppoon, joka mm. on niinku luotettava ja usko, tai siis uskottava siinä tässä niinku pyrkimyksessä. Et siellä on niinku sekä poliittista skeneä että yksityistä puolta ja, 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 tota, ja, ja tällaista on niinku, pitkän aikavälin osaamista ja kaikkea. Ja sitten niinku tällä porukalla mennään, otetaan se se Ö, tasavallan presidentti Stubin tota noin, vuokralentokone ja tehdään yksi tällainen maailman turnee. Ei niitä, ne 50 kovinta menestyneitä yritystä maailmassa tällä hetkellä, niin, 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 niin käydään ne läpi. Se hoituu kevyesti kuukaudessa. Ja tota, pistetään tämä kuvio alolle ja kerrotaan niille, että hei, että niin you name it, niin, niin, we will consider it. Ja, ja, tota niin, ja sitten katsotaan. Ja hmm. Tässähän tapahtuu siis sellainenkin pointti vielä, että tässä, tämähän, jos tämän toteuttaisiin, niin sehän johtaa siihen, että eihän me tulla väkipakoin tuomaan tänne niin kuin jotain sellaista, mitä Suomesta kannattaa tehdä, vaan mehän totta kai valitaan ne, niin kuin se rypäs näistä yrityksistä, jotka on niin kuin sopii tänne parhaiten, joilla pienimmillä effortilla, pienimmillä investoinneilla, pienimmillä lakimuutoksella saadaan tänne. Ja näin ollen niin, niin, niin siinä automaattisesti niin kuin tässäkin harjoituksessa niin, niin, valikoituu se tekeminen Suomeen, mitä oikeasti kannattaa tehdä Suomessa. Kyllä. Että, ja, tota, joku tällainen task force pystyy ja luuri soimaan. Ja, ja, tota, ja, Kyllä mä mennessä. luulen, että, että niin kuin Suomen valtionvarainministeri ää, Riikka Purrakin pääsee maskia tapaamaan, jos nätisti pyytää. Voisin... Ja jos ei muuta, niin sitten just jo, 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 niin kuin, kun tässä samassa delegaatiossa on sitten joku Ilkka Pananen tai joku tällainen out niin of thinkeri self man-tyyppinen tyyppi ja sitten joitain muita ominaisuuksia, niin, niin kyllähän se nyt niin kuin, siis jääköön. Ei, hmm. ei sellaista käsittääkseni, mikä mikään muu valtio ei ole tehnyt tätä, niin voisiko, voidaan, me tehdä nyt tämä ekaksi? Okay, niin kerrankin edellä kävi. Niin, et, et, jos vielä lisäksi, niin, niin esimerkiksi me, me olisi niin hyvä ymmärtää, että Irlanti on keksinyt oman kein. Se on, niin kuin, jos puhutaan tällaisista maista, jotka on niin Euroopan EU-alueen niinku reunamaita, niin Irlanti on keksinyt oman ratkaisunsa ja Kreikkakin on ke keksimässä sen oman ratkaisunsa. Ja Ajatellaan jotain Singaporea, jos, joka ei liity EU millään tavalla, mutta siis se on niin keskellä ei mitään, sellainen niin niemenkärki, jolla käytännössä suota, ja sitten niin kuin 50 vuotta sitten joku päätti, että tehdään tästä niin kuin maailman kiiltävin niin niin rahoitusala hubi. Mm. Ja sitten jengi katsoo, no täällä jengi kävelee paljon, paljon jaloin mudassa, että okei, okay, good luck with that. Niin mutta siis niin kuin, me Suomi on samassa tilanteessa, ei yhtä huonossa, mutta mut me ollaan vähän niin sellaisessa, että meidän pitäisi uskaltaa tehdä jotain niin innostavia juttuja, että me saataisiin lakkoileet ja, ja tota, vasemman ja oikean laidan kaikki ihmiset niin tämän, tämän, vision taakse. Hmm. Ja, ja tota, tehdä asioita, joilla on oikeasti merkitystä, siis jotka vaikuttavuutta. Se, on sitä, mitä, se oli se sana, mitä mä ajan takaa. Impactia, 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 impactia. Joo, Toi, on. Toi on hyvä. Ei. Sillä ei muuta ja näin, tämä, hyvä. tämä siis todettuna tällaisena ihan normaalin talousasiantuntijan tuntijan, viisastelijan tota, näkövinkkelistä, että, että tota, niin se vaan on, että et, meidän vienti vetää. Mm. Vientin Vienti vetämään tämän ja tämän... kiitoksia Martin, kiitoksia katselijat ja kuulijat, eikö me tähän kohtaan laita pakettiin, vai oliko sulla vielä joku, joku tuota, mielessä tähän loppuun? Ei mulla ennen muuta, että tosi paljon, tosi, tosi, paljon, tosi paljon. Tuli käyttöön. kiitoksia, siis oli, olin, oli sanomassa, että kiva kun pääsit paikalle. Ja, Kiitos ja... kutsusta jutteluista ja kiitos katselijat, kuuntelijat, laittakaa ha mitä tykkäsitte ja, ja tota, ei muuta kuin varmaan seuraavan kertaan. Joo, seuraavan kertaan. Kiitoksia Martin ja kuulijat. Kiitos. Morjes.